Moi! Niin mä askartelen tällaisen hienon hameen petselle. Ja tuo sopii ihan normaalisti tälleen. Jee! Vaan täällä. Ja sit tää voi laittaa erilaisille petseille näin. Tadaa! Ei tarvi ostaa kaupasta mitään diidulaamuollisia juttuja petseille. Elikkä näihin tarvitaan neulaa, lankaa, nyt käytän valkoista lankaa, sitten kangasta, minkälaista tahansa, että voi olla venyvää ja voi olla ilman venyvää, mutta kuitenkin. Sitten tarvitsee tällaiset erityiset niisottimet, jotka suoristavat rautalankaa ja voi leikatakin rautalangan. Sitten tarvitsee tällaisen hienon, joka on kääntänyt rautalangan. Joo. Elikkä, jotta kai tarvitaan rautalankaa. Hehe. Elikkä mä oon jo valmiiksi tehnyt tällaisen. Mä oon suoristanut näillä sen ja leikannut tästä tällaisen sopivan kokoisen. Joo, sopivan kokoisen ei oo pakko olla sellainen. Ja pitää olla aika paksua rautalankaa, että suunnilleen tämän kokoista minimilleen. Ja sit mä oon kääntänyt näillä vempoleilla tällaisen hienon silmukan tähän. Näin. Ja sit mä oon leikannut valmiiksi tämän konkoa. Et tällainen. Tän kokoinen. Niinku tällainen ihan normaali, ettei mikään pyöreä. Kun näettekin. Tällainen. Tää on ihan normaali tällainen hieno. Eli joo. Ja me taitaan tää hieno juttu. Ja tää kangas. Tällä kohtaa soittaa toinen puoli vähän tälleen. Ja sitten me ommellaan tästä niin, että tähän jää joku tällainen pieni rakonen. Joku tälleen hauskasti. Mä nyt ompelen tää vapaasti. Sori tosta äänestä, joka kuuluu mun takaa, koska mun äiti tiskoo. Hitsi. Korvalle kävi jotain, mut kuitenkin. Jatketaanpas. Eli. Joo, se on mun puhelin. Nyt. Tää on huomattavasti helpompi. Näin. Mä nyt vaan nopeasti kutossa tästä. Mä teen tähän solmuun, et lanko ei korkoa. Au! Ja jos tää lanka ei riitä tähän kokonaan, niin aivan sama, koska paska. Solmu. Hieno solmu. Noin. Oissa pystyssä meni vähän yli. Kuitenkin. Niin, että tähän jää tällainen rako. Tästä mahtuu rautalankaa. Tämä meni vähän väärin, kun nyt tähän ei mahdu rautalankaa. Yhtään. Mutta kuitenkin, sit kun ollaan ommeltu se. Niin, nyt mä otan tästä toista mallia. Aivan sama. Jos mä vähän rikon tätä mut. Ei se nyt maailmalla kaada. Sori. Odottakaapas. Noin, nyt sit tuli tällainen. Ja joo, tää on tää toinen takangas. Näin. Tällainen hieno. Tarkistakaa, että tää kangas on isompi kuin tää rautalanka. Niin kuin tässä on tää isompi. Niin sit vaan laittaa siihen reikä, kun
tähän piti laittaa sellainen, että rautalanka mahtuu. Ja sitten me ollaan ommeltu tää molemmin puolen. Ja sitten vaan laitetaan tää tähän. Näin. Täältä kuuluu vaan ryppyjä. Ja sitten otetaan taas nämä ihmeelliset nitsuttimet. Niin käännetään vaan tästä. Tälleen jännästi. Valmista. Ja sitten tällainen siitä tulee. Tällainen hieno. Toivottavasti piditte videosta. Kommatkaa, mitä mä seuraavaksi tekisin. Et niin kuin tekisimme jotain vastaavaa. Joo. Elikkä moi.